Tässä siis ruotsalainen Entomo pelaa valkoisessa ja Hollannista Malikin pelaa tuolla tyttöhahmolla. Ja samantien alkaa osuma paukkumaan. Hyvin pian pääsee sieltä kuitenkin sitten Bobby pistämään pari osumaa, mutta ei täällä riittää näin siihen. Kylmästi tuli 1-0 heti ja samantien jatketaan seuraavaan. Ideana on se, että Bobby pitäisi voittaa 6 kertaa, kun tulee loser bracketista ja hollantilaisille riittää 3. Eli se on, siinä on pitkä tie, on Bobbylla. Pitäisi alkuun voittaa se 1 paras 5 ja sen jälkeen vielä toinen paras 5. Eli se on kyllä sellainen temppu, mitä me huudetaan siinä kohtaa paljon kovempaa. Ja nyt näyttää hyvältä. Ei, joutuu ilmaan. Yritti sieltä vetää nilkoille, mutta ei onnistu. Ei vaan puolueellisiin vaikka länsinaapurista. Ja saman tien paukkuu taas. Ja nyt lähtee ilmaan tossa, mutta ei, hyvin saa Poppi tällä kertaa nostettua sitten. Malekittiin sieltä ja sitten paukkuu taas seinän vasten, tulee sitä osumaa. Sitten onnistuu torjunta ja siitä vasta liikkeen, että tää on paha ratkaisu. Pääsisiköhän rakella lyömään? Ei pääse siinä käyttää tota reitsiä eli raivoa hyödykseen ja siitä on tullut. Eli nyt on hollantilainen jo 2-1 johdossa tässä. Nyt näyttää hyvältä Popin kannalta, on saanut tosi hyvät alkuvauriot tossa ja taas onnistuu blokkaamaan ja vastaliikkeet onnistuu. Ja sinne seinään vaan, kyllä sinne nuijitaan, mutta nyt tulee heitto sitten ja sitten joutuu itse. Ja vastustajahan pelaa tuolla punaisella, eli sieltä tulee koko ajan lisävaurio. Nyt pitää saada joku nopea lyönti sinne sisään, ei saa joku ilmaa ja ai, mikä kontakti. Huikee nousu oli sieltä. Oli aivan pehmeänä ja tässä kohtaa, mutta ei riittänyt ja näin. On se kova. Joo, se on kova peli ja tässä Tekkenissä on vielä semmoinen, että pienekin virheet saattaa sattua aika paljon. Että varsinkin asukaa vastaan. Ja sieltä jatkuu sitten saman tien seuraava kierros. Katsotaan pystyykö Poppi tuossa toimimaan. Taas aloittaa tosi hyvin tämän kierroksen, saa tosi hyvät vauriot lyöttyä sinne tiskiin. Mutta sitten joutuu itse taas tähän niin sanottua ilmalentoon. Pistetään sieltä taas kamarat rikkiä, mennään tänne viemäriin tappelemaan. Hyvä liukutaklaus tällä kertaa osuu tänne jalkoihin. Siinä yritetään. Nyt on hyvät sarjat tulee, mutta ei, joutuu taas tuonne vähän enemmän seinän puolelle. Ja nyt se onnistuu. Nyt ei ainakin toivoa, sinne vastustaja menee tuohon raivopilaan. Eli tekee tuplavaurio, niin nyt sai vedettyä ne tosi nopeat liikkeet. Ja siihen tarvitaan, että sitten kaveri tipahtaa siinä. Mutta nyt näyttää tällä kertaa sitten huonommalta toi tilanne. Nyt tulee Malekitti, tulee sieltä todella raivolla tällä hetkellä. Näin se tasoittuu se peli heti. Et nyt on tällainen kyttäilyvaihe selvästi. Katsotaan, jos vastustaja tekisi joku virhe. Sieltä vähän saadaan ilmaa, mutta sitten ei voida. Hyvin torjuntoa molemmilta. Siinä tuli hirveä torjuntasarja. Molemmilta kummatkin onnistu. Popilla on vähän parempi tilanne tällä hetkellä, mutta ei onnistu. Siinä yritettiin heittoa hetkellisesti, mutta pääsi siitä karkuun. Nyt katsotaan, nyt loppuun. Nyt se pitäisi olla yksi osa. Näin, sieltä se tulee. Nyt on taas vähän kyttäilyä alkuun ja nyt lähtee ensimmäiset kunnon osumat sitten. Harmi, ettei osunut toi tuohon päähän. Sitten olisi tullut hyvä paurio tuolta seinästäkin. Jatkuu vaan meno. Hyvä myllerys ja sieltä saadaan taas kiviä vasten. Nyt on Popilla kova ote. Nyt kun onnistuisi vaan sitten tekee ai, nyt saa osunut. Pääsee seinästä irti. Ei saa kuitenkaan kunnolla ilmaa. Nyt on... Tilanne on 1-1. Tästä tulee ihan hiki taas. Joo, varmasti tää hame päällä. Hame päällä. Hame kangasta kaikille. Frajan tarjoaa. Ja siitä jatkuu sama meno. Hyvin aloittaa Poppi jälleen kerran noin alkusarja. Menee Popilta tosi hyvin tähän väliin. Saa tosi hyvin pistettyä siellä osumaan, mutta sitten joutuu taas enemmän tälle seinään vasten.
kun paukkuu koko ajan. Nyt paukkuu tosi hyvin Popille tää peli. On saanut hyvin noita torjuntoja onnistumaan, ei saanut vastustajaa hirveen hyvin, mutta kyllä torjunta toimii sielläkin ja nyt lähtee kompo. Se päättyy melkein seinään asti ja taas tulee. Ei mene yksikään lyönti. No nyt pitkästä aikaa, nyt ei saa siitä ilmaa ja näin on. 1-0 tässä erässä. Male Kittilä. Ja nyt on seinää vasten. Toi on paha ja taas joutuu. Eipä nyt pääsee kierrättämään, mutta on niin pehmeänä jo. Ja nyt pitäisi tehdä kyllä tosi, te joutuu tekemään tosi paljon töitä. Ja nyt on se make, mutta ei riitä. Raivo päälle, mutta ei vaan riitä loppuun asti. Ja näin sieltä jälleen on ottamassa jälleen yhtä pistettä lisää sitten Malekitti tähän kohtaan. Siinä onnistuu Popi heittää sidonnan ja nyt saa hyvän otteen kuitenkin tästä rundista. Hyvä liukun aplaassa siitä heti sitten jatkoa. Nyt ei mene läpi. Tuo kaikki lyönnit torjuttiin. Koko 4 lyönnin sarja onnistui nappaamaan siinä torjunnoilla. Ja sitten pääsee itse lyömään. Tämä nyt oli tosi nopea ja sieltä tulee! Popi on mukana tässä pelissä. Ja siinä taas yritettiin sidontaa tuohon väliin, mutta päästiin siitä irti. Ei mitään isompia vaurioita. Ja nyt Popi taittaa niskoja sieltä. Ja sen jälkeen potkitaan vähän persuksille vauhtia ja laitetaan kaveria menemään ilmojen teillä. Nyt tulee hyvä sarja, kun Iikko napsahtaa päähän saman tien kun nousee. Nyt on seinää vasten ja ottaa sieltä. 2-1 tilanne tässä kohtaa, eli ainoastaan yhden voiton päässä on Malekit. Assembly Winter peli openin voitosta. Sieltä tulee yksinäinen ruotsalainen Komi Jennu huuto. Popilla noin aloitukset ollaan aika hyvin, mutta se jotenkin se ei pysty sitten pitämään virettä loppuun asti. Aika monesti todissa on aloittanut tosi hyvin, mutta Malekit pääsee aika nopeasti perille, että missä mennään ja sitten se on lentoa. Nyt tosiaan ollaan ratkaisut paikoissa ja tällä hetkellä siellä on Popi ottamassa tällä hetkellä tosi pahasti turpaa. Ja ai, perfekti pistää tähän kohtaan. Ja ainoastaan yhden runnin päässä on voitosta. Malekit, katsotaan tuleeko hänestä Assembly Winterin voittaja. Ensimmäinen finaali, ja se odotti 7.5. ZTV-lähetystä suorana siellä kotona ja täällä tietenkin Assembly Wintereillä. Te olette kaikki kinanasti siellä katsomon puolella. Ja nyt lähtee Popin se henkinen selkäranka. Taitaa olla murtunut, mennään koko ajan, tulee osumaan. On jäänyt sinne nurkkaan ja nyt pääsee sieltä pois ja saa heitettyä vähän takaisin. Siitä potkitaan vähän sikoja pois tieltä noin ja sitten saman tien. Ja nyt se on ilmassa ja se on voitto siinä. Malekit nappaa täältä voitelle melkoisen jälkeen täällä palkintojen jatkoseremonia saman tien ja kyytää sieltä se entomokin takaisin tänne lavalle.